Tervetuloa taas tänne Leffahullu-podcastin pariin. Tällä kertaa arvostelussa Gerald Butlerin tähdittämä katastrofileffa Greenland. Mä en ollut aiemmin nähnyt tätä leffaa ja se sattuisi tulemaan vastaan HBO Maxissa, kun mä siellä selailin, niin jotenkin mulla heti tuli semmoinen fiilis, että okei, nyt vois katsoa katastrofileffaa. Ja tää leffahan siis kiinnosti itseä oikeastaan just sen takia just nyt, että hän sai jatko-osan. Ja no koska mä pidän Gerald Butlerin leffoista. Mut millainen leffa tää olikaan ja mikäs kiinnostus jatko-osaa kohtaan on? Tai mikä on ehkä meikäläisen suosikki katastrofileffa. Näihin haetaan vastauksia arvostelussa. Mutta totta kai täytyy ensin mainita, että jos katsot YouTuben puolelta, pistä peukkuu jos tykkäät tästä, pistä kanavatilaukseen, muistutukset kellosta päälle, näet aina koska tulee uutta sisältöä, ja se totta kai auttaa kanavaa, eli iso kiitos kaikille kanavan tilaajille. Jos haluat lisää auttaa Leffahullu-kanavaa, niin Leffahullu YouTube-kanavan jäseneksi voi liittyä. Jäsenet muun muassa näkee videoita ennakkoon, ja saavat nimensä johonkin päin videoon, aina jakson kuvauksiin, ja näin voit näyttää, että sinä olet kanavan jäsen, kanavan tukija. Iso kiitos kaikille, jotka olette kanavan jäseniä ja tuette sillä tavalla tätä kanavaa. Nyt arvosteluun. Eli Gerald Butlerin tähdittämä John Carity yrittää saada perheensä turvaan tällaisen salaisessa lokaatiossa sijaitsevaan bunkkeriin, kun maapalloa uhkaa täysi tuho, kun valtava Clark-kometta syöksyy avaruudesta. Siinä aika lailla leffan juoni hyvin lyhyesti kerrottuna. Jostain syystä siis Gerald Butlerin hahmo John Carity saa tämmöisen evakuointipaikan, kun tärkeitä ihmisiä aletaan evakuoimaan kometan tuhojen edetessä. Mutta sitten yllätys, niin hän ei itsekään tiedä, että miksi hän sinne päätyy, koska ei hän ole mitenkään erikoinen kaveri. Ja sitten he yrittävät lähteä tosiaan sinne turvaan, mutta kun tämä perhe ei pääsekään lennolle, jolla sitten ollaan turvan lähdössä, ja he ajautuvat sitten erilleen, ja tämä Gerald Butlerin hahmo joutuu sitten etsimään vaimoaan ja lastaan keskellä uhkaavaa tuhoa. Ja sitten pitää tosiaan vielä löytää jonkunlainen suoja maailmanlopulta. Tällä kertaa Gerald Butler on siis tämmöinen tavallinen perheen isä, tämmöinen perushahmo, ei mikään supertoimintatähti, ei ole semmoista taistelui, ampumista, miakkailua, nyrkkillä turpaan vetoa, semmoista, mitä yleensä Gerald Butlerin hahmot on ollut viime vuosina, vaan tällainen perusrauhallinen mies. Joo, hän joutuu ehkä pieniin kahinoihin, kun maailmanlopun tilanteessa ihminen on jälleen kerran susi toiselle, mutta muuten tämmöinen perusrauhallinen isähahmo. Ja Gerald Butler tosiaan on ihan hyvä tässä leffassa, hän on, no mä oikeastaan tykkään enemmän semmoista Gerald Butlerin niinku toimintaleffoissa, jos hän pääsee niinku toiminnan keskelle. Hän on ihan hyvä tässä, mutta vähän ehkä semmoinen vaisu, kun tässä ei niin oikein lähde tapahtumaan kunnolla mitään. Morena Baccarin näyttelee tätä Butlerin hahmon vaimoa Alison Carityä, ja John ja Alison, he on aiemmin eronnut ja nyt he yrittää tulla taas toimeen keskenään, kun maailma uhkaa loppua. Roger Dale Floyd näyttelee Nathan Carityä, eli Johnin ja Alisonin poikaa, joka sitten on mukana menossa. Ihan hyvä tämmönen lapsihahmo. Ja jos haluat ostaa itsellesi leffa-merchia, niin yvolve.fi verkkokaupasta voi käydä ostamassa itselleen kaiken näköistä mukavaa leffa-merchia. Kun käytät koodia leffahullu, saat 10% alennusta ostoksistasi, eli kannattaa käydä katsomassa. Sieltä löytyy aimaannos leffoihin, sarjoihin, videopeleihin, animeen, mangaan, ihan mihin tahansa liittyvää fanikamaa, löytyy teepaitoja, huppareita, löytyy lamppuja, löytyy erinäköisiä
asioita Marvelista, Star Warsista, One Pieceista, löytyy Sormusten herrasta ja löytyy uudesta Mario-pelistä, tai no Mario-videopeleistä, yleensäkin Mario-leffoista, löytyy Minecraftista, jene, eli ihan mitä tahansa fanitat, niin Yvolvelta löytyy, eli Yvolve on siitä mukava verkkokauppa, että sieltä kyllä löytyy nörteille kaikkea mukavaa. Ja tosiaan kun käytät sitä koodia LEFFAHULLU, niin saat 10% alennusta. Kannattaa äkkiä käydä katsomassa, mitä löytyy. Tarjous on voimassa tämän kuun loppuun asti, joten käykää ihmeessä ostamassa kaikkea mukavaa, mitä sieltä löytyy. Scott Glenn taas näyttelee Daleä, Allisonin isää, jonka luokse sitten yritetään lähteä mahdollisesti hakemaan turvapaikkaa. Muissa rooleissa nähdään muun muassa David Denman ja Hope Davies. Ohjaajana tässä toimii Rick Roman Vaughn, joka ei nimenä sano itselleen juuri mitään, mutta on ohjannut muun muassa Geralt Butlerin Angel Has Fallen, eli tämän Fallen-trilogian vikanosan, mitä mä en ole itse asiassa vieläkään nähnyt, ja Dwayne Johnsonin elokuvan Snitch, sekä sitten elokuvan Felon, joka on varsin toimiva leffa, ja no sitten Greenland 2 tämän jälkeen. Ja elokuvan on kirjoittanut Chris Sparling. Tämä leffa on siinä mielessä ihan tämmöinen perus maailmanlopun katastrofi-leffa, mutta paikoin tuntuu siltä, että leffalle ei oikein ole budjettia tehdä ihan niin sellaista näyttävää, mitä yleensä nämä maailmanlopun katastrofileffat tekee. Siis mä olisin halunnut enemmän nähdä tuhoa, sitä maailmanlopun uhkaa. Vaikka sitä uhkaa ehkä on hieman ilmassa, niin mä olisin halunnut nähdä sitä isommin, näyttävämmin. Vähän niin kuin elokuvissa 2012, The Day After Tomorrow, Armageddon, Independence Day, mutta nyt tämä homma jää jotenkin ihan täysin piippuun. Leffan erikoistehosteetkin on välillä tosi meh. Siis jotain pieniä kometan palasia tippuu avaruudesta, ja se on aika lailla siinä. Pari ehkä isompaa tuhoa nähdään, mutta aika niin kuin olematonta. Tässä on jotain pikkusia tulipaloja, jotka näyttää, että ne on tehty todella huonosti tietokoneella. Ja se on siis oikeasti aika ikävä tällaisessa leffassa. Joo, tämän leffan budjetti oli vain joku 30 miljoonaa. Siinä missä yleensä tällaisten katastrofileffojen budjetti pyörii 100 miljoonan paikkeilla tai reilusti jopa yli. Ja mua vähän ärsyttää ehkä myös se, että aina kun tällaisessa elokuvassa pääparilla on avio-ongelmia, niin totta kai ne sitten annetaan ne avio-ongelmat sille toiselle anteeksi, kun se maailmanloppu sieltä uhkaa. No ehkä se on semmoinen tilanne, jossa anteeksianto on tärkeää, mutta jotenkin niin kliseistä vaan. Muutenkin tämän leffan käsikirjoitus ontuu aika pahasti. Leffa unohtaa aika paljon sen niin kuin ison uhan ja keskittyy outoihin pikkutapahtumiin, joihin nämä päähahmot törmää tämän leffan aikana. Ja koodilla LEFFAHULLU 15 saat nyt 15% alennusta Bad Record Storesta. Eli Bad Record Store on tämmöinen verkkokauppa, josta voi käydä ostamassa itselleen fyysistä mediaa. Eli tykkäät sitten elokuvista ja sarjoista tai vaikka CD-levystä, vinyyleistä tai C-kaseteista, niin Bad Record Store on sinulle juuri oiva paikka, josta voit ostaa nämä fyysisenä hyllyyn itsellesi. Sivustolta löytyy esimerkiksi kaikille leffadikkareille mielenkiintoisia julkaisuja. Sieltä löytyy leffoja esimerkiksi, mitä ei enää välttämättä muualta löydä, koska ne painokset on aikaa sitten myyty loppuun. Sieltä löytyy mukavasti pohjoismaalaisia julkaisuja tai Suomi-julkaisuja, eli sellaisia, mitkä moni varmasti haluaa hyllyynsä ja tykkää keräillä. Ja sieltä löytyy oivaan hintaan kaiken näköistä mukavaa leffaa ja löytyy
4K:na, löytyy Blu-rayna, löytyy DVDnä, ihan mistä sitten formaatista itse tykkäät. Ja kuten sanottua, myös jos dikkaat esimerkiksi musiikista, vinyyleistä, CD-levyistä, C-kaseteista, niin Bad Records Storesta sellaisia löytyy. Ja kun käytät koodia Leffahullu15, saat sen 15% alennusta. Ja kun vielä menet YouTuben puolelta, tuossa kuvauksissa alta näkyvän linkin kautta sinne Bad Records Storeen, niin sitten vielä meikäläinenkin hyötyy siitä jotain. Eli kannattaa ihmeessä käydä tuon linkin kautta, ja sitten kun käytät siellä sen koodin Leffahullu15, niin saat sen 15% alennusta. Eli mikä sen mukavampaa pikkualennus, kun käyt ostamassa itsellesi hyllyyn omaan leffakokoelmaan lisää täytettä. Eli kipin kapin katsomaan sinne, ja Bad Records Storesta on tulossa myös esittelyvideota, eli mitä kaikkea mukavaa sieltä sivustolta löytyy, joten pidä Leffahullu YouTube-kanavaa silmällä, niin lähiaikoina sinne varmasti sellainenkin ilmestyy. Nyt takaisin arvostelun pariin. Siis eihän tällaisessa leffassa tarvii olla mitään niin kuin loistavaa käsistä, mikä toisi Oscar-pystin, mutta siis oikeasti mä olisin kaivannut semmoisen kunnon niin kuin blockbuster, popcorn-viihde, pläjäystä, ja nyt tää leffa vähän semmonen meh. Siis mun mielestä jotenkin laiska. Jotenkin tästä ei tullut semmonen hell yeah -fiilis, semmonen kunnon niin kuin maailmanlopun meno ja meininki, vaan tää oli aika väsynyt. Ja jotenkin tosi oudosti myös elokuvan sävellykset, David Bucklin sävellykset, ne ei oikeastaan erotu mitenkään edukseen. Tällaisessa maailmanlopun leffassa vähän odottaa, että olisi sellaista mahtipontista musiikkia, jotta sen uhkaavan katastrofin tuntee, mutta sekään ei oikein lähtenyt. Niin kuin musta tuntuu enemmän, että tämä leffa ei yritä olla semmoinen kunnon maailmanlopun niin kuin action players, vaan enemmän semmoinen pienimuotoinen thrilleri, joka nyt sattuu vaan sijoittumaan keskelle maailmanlopun uhkaa. Ja elokuva haluaa jotenkin keskittyä näihin päähahmoihin, heidän kokemuksiin. Tulee tässäkin niin kuin mieleen tosi paljon esimerkiksi Walking Dead, jossa siellä taustalla on se koko se maailmanloppu, mutta se keskittyy paljon niin kuin niihin hahmoihin ja mitä heille siellä maailmanlopun menossa tapahtuu. Tämä on vähän sama juttu, mutta koska tämä ei ole TV-sarja, vaan tämä on leffa, niin pienen aikaan pitäisi mahtua niin kuin enemmän, niin tämä ei vaan toimi niin. Ja sitten se tapahtumat, mitä näillä hahmoilla siellä tapahtuu siellä maailmanlopun meiningissä, ne on niin tylsiä, ne on niin kliseisiä, ne on nähty niin monet kerrat, että ei vaan oikeasti lähtenyt. Tätä oli ihan ok, mukava sinänsä niin kuin katsella kuitenkin, vaikka tämä jätti niin kuin, homman piippuun. Arvosanaksi mä antaisin ehkä tällaisen 6/10. Kyllä mä ihan viihdyin tämän parissa. Ei tämä niinku semmonen ole, että mä haukkuisin tämän täysin lyttyyn, mutta en mä odota sitä kakkososaa tämän jälkeen. Varsinkin kun tää oli tämmönen maailmanlopun juttu. Mitä hittoa siinä kakkosessa enää voi tapahtua? Maailmanloppu tuli jo. Onko se kakkososa pelkästään sitä, että selviydytään, heilutaan siellä maailmanlopun jälkeisessä meiningissä? En tiedä. Aika outo, että sai jatko-osan. Mikä on mun suosikki katastrofileffa, niin kyllä mä lähden sinne niin kuin Independence Day, ufot tulee, että se ei ole semmoinen niin kuin luonnonkatastrofi sinänsä, mutta Independence Day on yksi kovimmista, just Day After Tomorrow 2012, Armageddon, ne on ehdottomasti omia niin kuin suosikki tämän genren leffoja. Pistä kommentteja, onko sä nähnyt tämän leffan, mitä mieltä sä oot tästä, onko sä nähnyt jo jatko-osan, mitä mieltä sä oot siitä, mikä on sun suosikki maailmanlopun katastrofileffa? Entä mikä on sun suosikki Gerald Butler-leffa? Laita kommentteja ja muista ottaa Leffahullu somekanavat haltuun ja ei muuta. Ensi kertaa. Moro!